Soitiko Rainelle? Sinä, soitiko? Niin mä voit sä pyydä. Ei, niin, mutta onko hän tietoinen? Että... Eli hän tulee. Jaa. Mä luulen, että sä... Joo. I didn't tell anything. I thought when you asked, is it okay? But you informed him. Yeah, I asked if he can come. No, but I didn't tell him anything. Really? Oh, yeah. I was expecting that you... I thought we were waiting him to come here. Yeah, but he's aware, but like, has he... Niin kuin kun hän sanoi, että mieluummin jos se oli tullut niin kuin joku vanhinta, että sitten minä olin sanonut, että piti soittaa hänelle. Joo. No varmaan nyt soittaa, hän on lähellä. Silloin hän sanoi, että hänellä oli niin kuin aamuvuoro, eli hän on nyt vapaa. Varmaan hän odottaa sen soitoa. Niin joo. Niin. Soitetaan hänelle. Niin. Joo, soitetaan. Sori, hyvä kun sanoit. Niin. Joo, I thought that. No, because niin kuin hän oli sanonut siitä, että hän ei voi vain tulla, jos ei tullut joku vanhinta. Niin, että... Niin, juuri siitä. Aha, joo. Moi. Tässä on minä, terve. Joo. Pitääkö heille nyt... Ei! Hän vastasi nyt puhelin. Muutama minuutti. Joo, ei yhtään. Se on ok. Pääseekö autolla vai just joku voi hakea tuosta vielä? Joo. Okei, jos pääset niin hyvä. Yes. Joo. Okei, hän sopii pyörällä. Se on vartti. Ehkäpä niin. Se on vain sen maen alla sitten paikalla. Joo, se on se ala muuten. Moi Raine. Terve. Mä oon varmaan sinulle paikalla. Joo, mä oon tälle nyt teepaita päälle. Ei tämmöisellä kielillä paljon töitä tekee, niin ei tässä ole enää ei ole mitään protokollaa. Siitä. Joo. Niin, kiitos, että pääsit tulemaan. Minä olin ajatellut, kun Jori piti soittaa ja sanoa, mutta hän oli ajatellut, että kun minä olin sanonut, että se riittää, vaikka minä sanoin, että pitää tulla niin kuin häneltä. Joo, niin mä pyysin, että niin. että sit, jos tänne on tuloa, niin joo, sitten... siinä oli pieni infokatkos. Niitä sattuu muualtakin kuin verkossa. Juteltiin äsken just tästä näiden tietoverkkojen toimimattomuudesta. Joo, tervetuloa. Tervetuloa vaan tässä. Aisa pyysi sinua ja tähän tilaisuuteen ja me ilman muuta suostuttiin siihen totta kai. Ja kyse on nyt sitten, jos mä oon oikein ymmärtänyt ja mä oon informoitu, niin
keskustelusta, joita olet käynyt Iisakin kanssa. Eli niin kuin viime kerta, kun sen eropäätös tuli, eli sen yksi syyte oli siitä, että minä olen yrittänyt vaikuttaa Rainen usko. Niin, ja siitä minä olen väittänyt, että se ei pitää paikassa. Ja sen takia pyysi Raine, että onko asia näin. Niin, tai niin siitä, että onko minä yrittänyt vaikuttaa hänen uskoon. Kyllä Raine luona on Tuomas kanssa ollut tutkistelu niin, ja siitä. Ja, niin, sen takia minä pyysin, että jos Raine voi siihen puoli kertoa, että onko siihen keskustelu ollut minkä tällaista, joka olisi niin kuin negatiivisesti vaikuttanut hänen uskoon. Niin, koska se oli niin kuin sen yksi syy, miksi sen eropäätös oli tehty. Okay. Niin. Niin, jos haluat lyhyesti tuoda esille oman ajatuksesi. Joo, voin tuoda ilman muuta. Isäkin sanoi, että totta kai niin voin kertoa niin asia on niin munkin näkökannalta. Ihan alkuun varmaan niin se, että mistä me ylipäätään niin ensimmäisen kerran Isäkin kanssa tuli juttua. Niin se oli Varkauden konventista, oltiin tuossa seurakunnan linja-autossa ja sitten tuli just näistä uusista muutoksista. Mä muistan, kun mä sanoin Iisakille jotain, että jonkun asian mä sanoin, mä muistan tarkkaan, oliko se sitten Pyhän Hengen ohjauksista tai jostain, niin kuin, että mä itse olin vähän sitä miettinyt, heitin tämän Iisakille, niin Iisak sanoi, että hän on miettinyt vähän samaa ja sitten me lähti vaan niin semmoinen keskustelu vähän niin kuin käyntiin. Ja sitten siinä sitten tuli näitä, Iisakki kertoi omia ajatuksia, tuli esille ja sitten tuli mieleen vaan tällainen, että on varmaan niin semmoinen asia, että mihin voisi tarvita niin vanhempien apua ja niin tutkimisen kautta. Ja sitä kautta sitten otin yhteyttä Tuomakseen ja ajattelin, että se olisi hyvä tilaisuus nyt Iisakin tutkia. Ja samalla tietysti itse mä oon aika paljon kuullut näitä juttuja niin kuin aikaisemminkin erilaisia. Ja joitain kysymyksiä miettinyt itsekin kyllä. Juuri. Niin ajattelin, että tässähän voidaan sitten periaatteessa ihan yhdessäkin tutkia. Oli niinku tämmöinen. Että tässä niinku ei ollut kyse siitä, että Iisak olisi niinku mulle heittänyt tai mitenkään. Niinku, me katsoin, että me olin melkein vilpittömästi niin enemmän niinku se avaava osapuoli tässä ja halusin niinku vaan niinku ottaa Iisakin tähän juttuun mukaan. Että ajattelin, että sitä kun ei saa niinku mistään netin kautta eikä mistään niinku muuta kautta ei saa kysymyksiä vastauksia. Niin. Se on paras niinku vanhempi ottaa yhteyttä. Kyllä. Sitä kautta niinku selvittää asioita. Ja sillä tiellä ollaan. Pari kertaa ollaan tutkittu jo. Joo, eli kuin 2 kertaa. Okei. Se oli siinä, joo. Ihan hyvä kuulla. Miltä ne Iisakin näkemykset silloin korvaan sitten kuulosti? Jossa hän esitti, että hän on vähän eri mieltä. Totta kai ne aina vaikuttaa tietysti siinä mielessä ikävältä, että kyse on kuitenkin niin kuin seurakunnan ja niin kuin opetuksista. Ja aina kun tulee joku vähän kivastakään näkemys, totta kai se aina pistää vähän miettimään. Ja se on varmaan ihan tietysti tavallaan luonnollinen reaktio niin tällaiseen. Eihän siinä mitään. Mä oon kuullut hyvin paljon näitä tällaisia aikaisemminkin. En mä sanoisi, että mua hirveästi ne horjuttaa, mutta aina ne niin kuin mietityttää. Niin miten se kysymys nyt? Se oli niinku niin, että miltä se sieltä tuntui tänne. Vastaus oli aivan oikein. Ja siihen lisäksi, jos minä voi sitä sanoa, että en minä niinku siihenkään yritti niinku mitenkään niinku kaunistella. Minä niinku sanoin, niinku minä oli heillekin sanonut, että jos meillä on jotenkin, joka vaivaa, että tuoda siihen esille. Että minä olisin niinku ajatellut, että onko sen äänisävy tai niinku tyyli tai sille, että jos jotakin vaivaa, että se pitää tuoda esille. Totta kai.
keskustelemallahan asiat yleensä selviää sitten. Kysymällä niitä, joilla on enemmän tietoa tai vahvemmin näkemystä tai tutkineet asioita syvällisesti. Tällaisten kanssa keskustelu tietysti on aina hyväksi. Omiin epäilyihin nähden, se on totta. Okei. Onko velillä kysymistä tai muuta? Ei mulla ainakaan. Eli onko se nyt vähän selvä, että emme ole yrittänyt vaikuttaa hänen uskoon? Niin kuin sille, niin kuin ainakin näillä perusteilla. No me tietysti pohdimme sitä asiaa. En mä tässä voi tietysti suoraan sanoa näin. Okei. Mutta kiva, kun sä kerroit tämän, miten se sinuun vaikutti. Että joo, ihan hyvä, että tulit tämän kravattiporukan eteen. Hyvä säkä sattui siinä mielessä, että etten ollut jo saunassa. Ai jaa. Hyvä säkä, joo. Vähän vaatteita päällä. Kyllä se vähän pitää olla vaatteita kuitenkin. Joo, kiitos. Ei me sua vaivata tänne enempää. Joo. Kiitos, että pääsit tulemaan. Kiitos. Joo, kiitos. Joo, samoin ilman muuta. Ei ollut kyllä isäkin tosiaan. Mä itse sen tunnistan, niin ei ollut ainakaan sitä vaikutusta, että hän olisi halunnut jotain tuolla uskoa. Kyllä. Minä kauheasti niin sakia. Tänne, että se yritetään. Aivan. Hyvä. Mulla on kavereita, kenellä on suomalaisia. Siis ne tutkimiskerrat tuli teille sen Tuomaksen kanssa, että työtte kahdestaan tutkimaan? Ei. Ei. Että isät on ollut siinä mukana. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Moi. Kiva, kun näin. Ja me jatkamme. Joo. Emme ota asioita, emme mene nyt kaikkiin yksityiskohtiin, koska meitä on informoitu. Jonkun verran. On aika hyvinkin. Me ollaan keskusteltu taustoista, mitä veljet tietää ja näin päin pois. Ja siltä pohjalta, ja tietysti nyt jos mitä tässä nyt tulee, niin kuin tässäkin tätä Rainen asiaa, niin tietysti me otetaan kaikki huomioon. Kaikki uudet, jos on jotakin semmoista, mitä haluat tuoda esille, joka ei ole viikko sitten, vaan milloin se nyt oli, reilu viikko sitten, pari viikkoa sitten tullut esille. Ja nyt tässä on semmoinen niin kuin menettelytapa, että koska nämä komitean veljet, ketkä tässä nyt on paikalla, niin tietävät asiat parhaiten. Niin jos mä annan Karille puheenvuoron ja sä voit ihan lyhyesti ottaa esille ne pääasiat, jotka vaikutti tähän teidän päätökseen. Eikä ole ihan pääpointit oli siinä, että lähdettiin keskustelusta järjestön opetuksista. Ja siitä sitten todettiin se, että Iisak ei tietyistä asioista ei usko samalla tavalla, mitä järjestö opettaa. Se tuli siinä selvästi esiin. Tämä oli se lähtökohta. Sen jälkeen sitten oikeastaan todettiin, että sen lisäksi niin hän selvästi on kyllä tavallaan itse perehtynyt, paneutunut ja myöskin esittänyt tätä eriävää opetusta, joka katsottiin siinä tilanteessa luopumukseksi, totuudesta poikkeamiseksi. Ja edelleen todettiin, että on yhteyksiä tällaisiin piireihin sen aineiston perusteella, jota on tutkinut, harrastanut, ja myöskin sitten nettiyhteyksiä ihan keskustelutasoisesti tavallaan näihin tiettyihin piireihin
Tässä oikeastaan niin kuin ne pääkohdat. Et käytännössä 3 asiaa, siis se erilainen usko kun Jehovan todistajilla ja kun meitä opetetaan tämän asian levittäminen ja selkeästi nähtävät kontaktit tiettyihin piireihin. Tämä ehkä se asia lyhyydessään. Pähkinänkuoressa. Niin. Joo, kyllä. Ja tähän sisältyy sitten ymmärtääkseni myöskin se, että Iisakilla on luopioiden kirjoittama kirjallisuus. Kyllä joo, siis perehtynyt luopioiden aineistoon ihan niin, että itse omistaa sitä ja on sitä tutkinut ja ihan fyysisenä kirjoina, fyysisenä painettuna materiaalina, plus sitten arvattavasti myöskin ja selkeästi myöskin sitten verkon kautta. Tällainen kontakti on aivan selvä. Nimenomaan varoittaa hyvin selvästi, että jos joku esittää jotain muuta, vaikka enkeli taivaasta tulisi, se julistaisi muuta evankeliumia, Paavali kirjoitti, niin älkää ottako sitä vastaan, että pitäisi karttaa luopioita, koska niiden ajatukset voi sitten alkaa tarttua. Raidan tapauksessa ehkä ei ollut, ja voi olla, että sulla ei ollut sellainen ajatuskaan, että sinä ei, sitä ei ole. Puhuit niistä ajatuksista. Jos on jotain mieltä, niin se yleensä on, että ihminen pidämme kyllyydessä suu puhuu, että ihminen ei se rupeaa sitä sitten puhumaan toisillekin. Sen takia Raamatussa sitä varoitetaan. Että nähdään niin vakavana asiana, että on vaan se yksi totuus, joka tulee Jehovalta ja me uskomme, että se uskonne orja on se välikappale, jota Jehova käyttää, että ei ole mitään muuta. Luopioilla on omia teorioita, mutta näitä luopioita on ollut niin kauan kuin Jehovan järjestön toiminta on nykyään pyörinyt ja ne on sitten hävinnyt ja täällä uskollinen orja on sieltä Jehova on tukenut. Annetaan Iisakille puheenvuoro tässä vaiheessa. Niin, eli mistä minä voin nyt aloittaa. Eli niin kun, kyllä minulla on niitä kysymyksiä, joka on vaivannut minun. Ja minä olen niin kun katsonut siitä pahana, että on niin kun veljelle sanonut siitä, esimerkiksi vanhille. Että en ole katsonut, että se oli niin kun huono asia. Ja siihen aikaan, kun Tero tuo siihen esille, että minun Google-profiilissa on tietty asia, ja minä niin kuin toimin heti siihen. Minä sanoin hänelle, että en minä ole niin kuin tiennyt, että tämä on näkyvissä. Nämä, joka on minun Google Plus profiililla, koska minä olin ajatellut, että näin ei näkyy siitä. Ja hänen niin kuin, neuvosta minä niin kuin, ryhtyin niin kuin, samana päivänä toimimaan, eli poistin niitä. Mutta kyllä kaikki ei ole siitä poistunut, kun sitä on aina niin kuin, sivu pitää ladata ja sitten tulee uusi ja sitten pitää niitä poistaa, että piti tehdä manuaalisesti. Niin, että ei ole niin kuin mahdollista, että poistaa sen koko niin kuin sivu. Mutta heti minä teki jotenkin siihen suhde. Ja oli siihen ajattelu, että se oli niin kuin siihen, että se oli riittänyt. Että ei ole mitään niin kuin tarkoitus jakaa mikä niin kuin Google Plusalla kenelle muille, niin siitä ei ole mitään minun tavoite. Niin.
Ja kun hän toi siitä, kyllä mie siihen toimii. Ja siitä, miten hän sanoi, että minulla on muut kontakti, tai niin kuin minulla on muut piireihin kontakti, että siitä en tunnusta mitenkään, että minulla on toisella, koska minä ymmärrän, että kontakti on sellainen viestintää, että en minä voi niin kuin sanoa, että minulla on kontakti sinuun, jos emme niin kuin siihen, ja emme viestittele tai sille, tai niin kuin jakaa tietoja tai sille. Että näillä minulla ei ole mitään niin kuin siihen muihin piireihin kontakti, että se vaite ei pitää paikassa. Niin. Eli näin minä voi niin kuin sanoa. Kyllä jos me haluaa mennä niin kuin vielä enempää, jos minä voi enempää sanoa, että kyllä en minä voi niin kuin teille välitellä, kun en minä ole heille välitellyt. Että kyllä minulla on kysymyksiä, että tietty asia niin kuin vaivaa, niin, joka ei ole niin kuin vielä niin kuin selvittänyt niin kuin kokonaan. Niin, että vielä niitä on, minulla on vielä niin kuin avoimia kysymyksiä. Niin, sitä. Mites vedet? Oletko sen milloin viimeksi laittanut näitä kommentteja ja ajatuksia nettiin? Tykkäämisiä tai jotain? Eli milloin viimein? No minun käsityksen mukaan se voi olla 3-4 viikkoa voisi olla. Niin. Ja se, että en minä niinku, koska kyllä siihen YouTubellakin on muita asioita, joka minä katson video elokuvia siihen. Ja kyllä tänäänkin minä katsoin YouTube-video, jos haluan niin kuin tasmaan sanoa, mutta ei mitään niin kuin sellaista. Niin. Koetko sä, että se seura, eli ne, keiden kanssa sä oot ollut siellä keskusteluyhteydessä netin kautta, on se sitten Google Plus tai YouTube-profiilin kautta, niin onko se olleet Jehovan todistajia vastustavia tahoja? Niitä videoita, joka oli siihen YouTubessa, joka minä katsoin. Koska Google Plusalla minulla ei ole mitään kontaktia, eli tämä pitää niinku selvittää sen. Eli Google Plusalla minulla ei ole mitään kontaktia, mutta sen YouTube omistaa Google. Mm-hmm. Eli jos katsoo jotakin, sitten se voi joko näkee siihen Google profiililla. Niin. Kyllä. Keiden kanssa sä olet siellä seurustellut? Ei, sitä minulla ei ole mitään niin kuin seuraa siellä. Sitä minä nyt sanoin, että minulla ei ole mitään niin kuin seuraa. Minulla ei ole mikään sellaista, joka pitää yhteyttää minun. Niin. Ootko nyt varma, että jos minä kirjoitan Google-hakuun sinun nimesi, ootko varma, että sieltä ei tule yhtä ainutta linkkiä, jossa sinä kommentoisit jotakin toista, jonkun toisen sanomisia? Oletko ihan varma? Että ei tule mitään niin kuin linkkiä. Niin, että jos sä et ole kerran ollut yhteydessä sinne, sulla on kaikki poistettu sieltä, niin tällaisella Google-haulla ei löytyisi mitään, eikä saisikaan löytyä. No ainakaan, ja minä uskon, että pitäisi mitään löytyä. Oletko sä etsinyt? Joo. Katsonut? Joo, ainakin niin kuin, niitä viime päivänä minä itse olen yrittänyt niin kuin, toisella koneella tehdä sen, ja siitä en ole sitä löytänyt. Niin. Joo. Koska jos minä katsoo oman koneella, se on vähän eri, jos minä käyttää joku muu kone. Niin.
onko teillä muuta tässä vaiheessa? Niin, onko sitä mieltä, että sä et ole kertonut ajatuksia toisille ja kukaan ei ole vastannut sinulle sitten, että teillä ei ollut tämmöistä viestitystä näiden yhteydessä? Ei, ainakaan ei minun muistutusperusteella, että ei ole tällaisia. Eli se on vähän kyllä sen nettimaailma, että se on niin lahja sille, että se, että ei voi niinku vaikuttaa esimerkiksi kuka niinku tykkää jotenkin tai kuka laittaa kommenttia, että en minä voi olla tietoinenkaan siitä, että onko jonkun tykkännyt tämän tai komentoinut, joka minä olen katsonut, että en minä voi olla tietoinen siitä. Ja kun minä sanoin Terolle siitä, että en minä mene siihen Google Plussa, eli en minä tiedä, että kuka on siellä, koska minulla ei ole mitään niin seuraa tai niin kontakti siellä. Se vain tulee yhtenä paketina siihen Gmail mukaan. Joo, siis joka tapauksessa tämä niin on ensimmäinen kerta, kun sä nyt tavallaan myönnät sen, että sulla on ollut siellä niin paljon poistettavaa, että sä et ole pystynyt sitä poistamaan. Koska mielestäni viime keskustelussa sä olet sitä mieltä, että sulla ei siellä sivulla oikeastaan ollut edes mitä olisi tarvinnut poistaa. Nyt se toteaa, että se ei niin paljon sitä, että sä olet manuaalisesti saanut sitä puhdistettua. Niin, eli niitä videoita, jotka minä olen katsonut, sitä minä nyt sanoin, eli pitää ymmärtää. Eli totta kai, jos minä katson 1000 videoa YouTubesta, ne kaikki niin kuin on siellä. Ovatko ne kaikki sellaisia, jotka sitten tämän vuoksi pitäisi poistaa? Niin, juuri siitä minä sanoin, eli pitää niin kuin poistaa niin kuin sen mukaan, koska... Tarkoitatko, että sinulla on siellä tuhansia videoita, jotka tämän asian vuoksi sinun pitäisi poistaa? Kyllä, koska se on niin kuin sen historia. Periaatteessa se, mitä minä ymmärtää, eli sen Google Plus, se vähän toimii niin kuin siihen sen YouTube-historiana. Eli sitä, mitä on avannut siellä, se menee niin kuin siellä. Ja jos päivässä, jos katsoo 100 videota tai on avannut 100 linkkiä, kyllä ne menee siellä. Ja kuvittele kuukaudessa tai niin kuin vuodeksi paljonko sitä voi olla. Oliko kyseessä se, että sinun piti poistaa koko historia vai poistaa sieltä historiasta vain nämä tietyt asiat? Eli juuri siitä, että se on niin kuin vaikea nyt. Eli koska pitää sitten poimia sen sieltä yksittäin. Niin. Yksittäin poimittavia on myös aika paljon siellä. Niin, eli sitten pitää poimittaa niin kuin yksittäin siitä. Niin. Eli niin kuin se on minun mielestä vähän sama kuin jos siellä haluaa puhdistaa joku sivu historia. Eli se on niin kuin helpompi, jos kaikki yhtä aikana niin kuin poistaa kuin se, että jos mennään niin kuin yksittelee. Niin. Ymmärrätkö sinä nyt tämä? Niin. Sitten vielä, saanko kysyä yhden kysymyksen, niin onko sulla siellä ollut kommentteja omalla nimillä? Onko sä käyttänyt mitään muita tunnuksia, muita nimiä netissä? Onko siellä sinun merkintöjä eri tunnuksilla kuin omalla nimellä? Ei, minulla on siellä minun oikea nimi ja minun kuva. Kyllä. Niin. Että minulla ei ole mitään muita minun nimellä. Niin. Okay. Sitä jos hakee niin kuin Google minun nimi, totta kai voi tulla ihan paljon muita niin kuin kouluihin liittyvä, työihin liittyvä ja tällaisia. Jos siitä sinä tarkoittaa, niin jos Iisakilla ei ole enempää eikä veljillä nyt tässä vaiheessa, niin tehdään nyt sillä tavalla, että me jäädään, kun tämä on nyt meidän asia, niin me jäädään hetkeksi keskustelemaan. joo, ennen kuin ne lähtee. Eli se siitä Google-asioista, se oli minulle aika niin kuin uusi, koska se koko juttu, mikä niin kuin
me puhuttiin ennen, se oli niitä kysymyksiä, joka minulla oli. Tero vain kerran hän soitti minulle ja minä sanoi, että no minä olen paikalla, silloin minä oli Helsingissä tai Jyväskylällä minä oli. Ja hän sanoi, että voisiko tuolla käymään sinulle. Sitten silloin minä lasken, minä oli ihan Mikkeli kohdalla ja minä sanoin, että no minä olen kotona tähän päivään niin kuin muutama tunti päästä. Ja heti minä soitin Terolle, kun oli lähempänä ja hän tuli. Se oli sen ensimmäinen kerta, kun tämä Google-juttu tuli esille. Niin. Ja sitten sen toinen kerta, kun se tuli esille, se oli silloin, kun minua erotettiin. Eli ennen ei ollut mistään niin kuin tähän liittyvää. Eli se oli ihan eri, eli minun kysymyksiä, että mikä minulla oli niin kuin minun omasta uskosta. Niin. Eli 2 kertaa tähän tuli esille. Eli sen toinen ja viimeinen se oli siihen, kun minua erotettiin. Tämä minä haluan lisäksi sanoa. Joo, hyvä. Joo. Ja se, että ei kukaan muut seurakunnan jäsene on niin kuin, tai ei kukaan on sanonut, että sen toiminta on horjuttanut heidän uskoa. Tai niin kuin se, että minä olen laittanut kommenttia siihen Googlen, että se on hajottanut heidän uskoa, tai se on niin kuin tuonut hapea heille, tai se on jotenkin vaivannut heidän uskoa. Ei kukaan tähän mennessä on sanonut minulle. Ei kukaan. Ja jos he tiedetään jokaisen siitä, niin pitää minulle sanoa, koska minulla ei ole tietoinen siitä. Niin. Ja jos on, kyllä minä olen siihen valmis sanomaan anteeksi, tai että ei ole tarkoituksena, että horjuttaa sinun uskoa tai niin kuin tehdä tällaisen asian. Niin. Tämä minä haluan lisäksi sanoa. Kiitos näistä ajatuksista. Ja tosiaan, menettekö tuonne Aisakkiin, odottelet täällä. Joo. Käsiteltyä ja veljet, mutta me jäädään nyt 3 tänne. Eli minäkin voi lähteä. Joo, sä voit lähteä nyt vähäksi aikaa pois. Okei. Sitten uudestaan pienen hetken. Okei. Siirrytään vastuusta.